Hei tytöt ja pojat, nyt pannaan paikat remonttiin. Kone vii, nyt me laitetaankin nää paikat remonttiin. Kun talo tuskin pystyssä enää keikkasee seinät pinossa ja sateella kattokin vuotaa. No se paikalle kantaa saa kaiken mitä tarvitaan tähän urakkaan. Sitten pusku, hyrre, kaivuri myöskin. Teille valmiiksi tehtävät työskin. Kyllä tästä ladosta kodin saa, kun vaan muistatte noudattaa Peten ohjeita viimeisen päälle, silloin homma kyllä hoituu. Ja näin me kaikki laulat sahataan, ja näin me kaikki naulat naulataan. Ja näin me saadaan putket paikoilleen, ja näin me saadaan listat kohdalleen. Ja näin me kaikki tiilet muurataan, ja näin me kaikki paikat kuurataan. Ja näin me saadaan seinät tapettiin, ja näin me pannaan paikat remonttiin. Tässä on sulle lastia! Sit mä intoilin, et ulkopintoihin sävy valitaan ja käydään sotimaan. Pohjamaali 1, pintamaali 2. Pokat on ja nel, niin kuin palapeli. Kaikki saadaan hottamaan, ihan niin kuin Pete teitä opet. Ja näin me kaikki naulat sahataan, ja näin me kaikki naulat naulataan. Ja näin me saadaan putket paikoilleen, ja näin me saadaan listat kohdalleen. Ja näin me kaikki tiilet muurataan, ja näin me kaikki paikat kuurataan. Ja näin me saadaan seinät tapettiin, ja näin me pannaan paikat remonttiin. Älä pelkää, Tosse, minä suojelen sinua. Ja näin me kaikki laudat sahataan, ja näin me kaikki naulat naulataan. Ja näin me saadaan putket paikoilleen, ja näin me saadaan listat kohdalleen. Ja näin me kaikki tiilet muurataan, ja näin me kaikki paikat kuurataan. Ja näin me saadaan seinät tapettiin, ja näin me pannaan paikat remonttiin.